EU-myytti. Kuntien ääni ei kuulu EU-tasolla. Kunnilla on oikeasti monta tapaa vaikuttaa päätöksentekoon EU-tasolla. Suomalaiset kunnat ja kaupungit tekevät paljon tärkeää työtä vaikuttaakseen. Kunnat voi vaikuttaa Suomen kantaan Brysselissä sekä parlamentin, komission että neuvoston suuntaan. Siksi on tärkeää, että me saadaan myös meppejä, jotka ovat kiinnostuneita paikallistasosta. Esimerkiksi alueiden komitea, jota varsin vähän tunnetaan, on EU:n virallinen toimielin ja sen tehtävä on pitää huolta siitä, että kaupunkien ja kuntien ääni kuuluu. Alueiden komitea antaa lausuntoja säädöksistä, jotka vaikuttavat paikallistasoon ja sinuun siellä sinun kunnassasi. Kuntien päätöksenteosta ei voi puhua ilman EU:ta. Toisaalta myös EU tarvitsee kuntia ja kaupunkeja toteuttamaan käytännössä monia päätöksiä, joilla ratkaistaan globaaleja ongelmia. Ja siksi EU-vaalit on kuntavaalit.